Tervetuloa Helsinkiin ja Unionin kadulle. Sillä välin kun minä olen ollut poissa, kaupungin valloittavin baarimikko ja söpöin kokki ovat perustaneet uuden ravintolavaarin. Paikan nimi on Shanghai Cowboy. Ja kun minä sanon kaupungin valloittavin baarimikko, minä tarkoitan valloittavin baarimikko. Eli mä oon Iman Karagoslu, joka tarkoittaa mustasilmäinen. Ja Iranista, Tehranista tässä. Tai siis syntynyt Tehranissa. Kerro, mitkä on sinun 3 lempijuttua tai paikkaa Helsingissä? Kauppahalli, kauppatori, koko Eslantin puisto. Se on mun mielestä ihanaa. Ja sitten Bruttopuiston alueella myös. No olisiko joku sellainen salainen aarre, joku kahvila tai ravintola tai joku paikka, mikä on sulle tosi rakas? No, just on avannut taas uudelleen. Cafe Engel on semmonen, se on itse asiassa ensimmäinen kahvila, mihin mä oon mennyt Helsingissä. Se on mulle tosi rakas. Ja sitten on viime aikana mä just löysin sellaisen puistoalueen, mikä Kalliossa on, mikä mä en olisi ikinä uskonut, että Kalliosta löytyy niin kaunista aluetta. Mä muistan se, mikä sen alueen nimi on. Se oli aivan käsittämättömän kaunis. Olisiko Alppipuisto? Alppipuisto. Se on tosi kaunis. Mä näin ihan Eirolta. Mä olin silleen, wow. Mikä olisi sinun lempipaikka Suomessa? Eliel Saarisen kämppä. Se on mun mielestä niin kaunis. Se on vähän niin kuin kivipohjainen, sit mielettömän niin kuin Jungen-tyylinen. Se on ihan käsittämätön arkkitehtuuri. Se on nykyään museo, että pääsee sisällekin katsoa, ei koko taloa, mutta osa siitä, niiden työhuoneen kaikki tällaiset. Se on niin aivan käsittämätön. Ja aina se on mun salauimapaikka itse asiassa, siellä on mitään niin eniten uimassa. Se on semmoinen, että ihmiset ei hirveästi löytänyt. Heti sen Kotkalinnan takana. Sen takana on sellainen putous, mikä päätyi sitten järveen ja mä aina menen sinne uimaan. Se on aivan kaunis. Lähdet sä munkaan sinne uimaan? Koska vaan. I've met someone that makes me feel seasick. Mihin se kissa meni? Mä näytän sille, miten uidaan. Oh.